isä Leo Huurinainen, eläkkeellä oleva kirkkoherra Kouvolasta, Haminan seurakunnasta. Kysyn ihan aluksi, oletko ollut aikaisemmin kirkolliskokouksessa vai onko tämä ensimmäinen kerta, kun nyt olet jäsenenä? No, kirkolliskokouksessa olin muistaakseni ensimmäisen kerran vuonna 1982. Ja siitä lähtien useita kertoja, muutama kirkolliskokous on jäänyt sinne väliin. Aivan. Eli sinulla on niin kuin näkemystä ja kantaa siihen, miten on joskus aikaisemmin toimittu kirkolliskokouksissa ja miten nyt toimitaan. Kyllä, kyllä. Mitä sanot tästä toiminnasta nyt? Minä hiukan ihmettelen, tämä on vaan siis minun subjektiivinen mielipide, että minä ihmettelen sitä, että tuota, varsinkin nuoremman papiston kohdalla pidetään ikään kuin tämmöisiä junttakokouksia näiden täysistuntojen välillä ja siellä tuota, niin asioista niin kuin ikään kuin päätetään, mutta aika harvat näistä päätöksistä on kyllä tuonne täysistuntoon tullut. Että minä ihmettelen, että eikö nuoremmalla papistolla ole niin kuin omaa mielipidettä aina kyseessä oleva asia, varsinkin nyt kun olemme valmistautumassa suljettuun täysistuntoon, jossa valitaan ehdokkaita huomenna tapahtuvan Oulun metropolitan vaalia varten, niin eikö voisi mennä tästäkin asiasta niin kuin ei tällä tavalla ikään kuin takanapäin toriparlamenttitasolla, vaan puhutta siellä suuressa tarissa nämä asiat, mitä mieltä kukin on. Jokaisella tänne valitulla pitää olla oma mielipide, eikä minkään pienen ryhmän junttaus. Ehkä on liian voimakas sana tässä kohtaa. Pyydän jo tässä vaiheessa anteeksi kaikista kollegoilta, mutta kyllä nyt aikaisempiin kirkolliskokouksiin verrattuna, niin ei papisto kokoontunut siellä erikseen joka asian kohdalla tekemään omia päätöksiään ja ikään kuin viemässä läpi näitä papiston mielipidettä ja kuilua maallikoiden ja papiston välillä, vaan se vaan syveni. Aivan. Hieman olen samaa ollut havaitsevillani tuolla maallikkopuolella, kun itse aikanaan olen toiminut 2 kautta kirkolliskokouksessa myös maallikkoedustajana. Ja hieman harmittaa ihan täsmälleen samat asiat, mistä nyt puhuit, papiston osalta, niin myöskin maallikoista. Minusta maallikkoedustajien pitäisi enemmän tulla esille, puhua täysistunnoista, lähetekeskusteluista, eikä vain sitten valiokunnissa. Ja tällä tavalla myöskin ehkä osoittaa sitten valitsijoilleen, että on sen valinnan arvoinen. Nimenomaan. Sama varmasti koskee tietyllä tavalla papistoa. Kyllä. Koska kirkolliskokouksessa pitäisi olla papiston edustajina parhaimmisto, mikä välttämättä ei ole. Viittaan tähän junttausperiaatteeseen myös tässä. Jossakin vaiheessa tietysti myöskin muistan, että kun olin täällä jäsenenä, niin joskus tuntui siltä, että kirkolliskokousedustajuus oli sellainen jäähdyttelypaikka, minne eläkkeellä olevat maallikkoedustajat lähdettiin sitten vielä viimeinen gloria saamaan. Sekin tuntui pahalta, koska täällä asiat ovat vaikeita, niitä on paljon, se vaatii voimia. Se vaatii taitoa puhumistaitoa ja monta muutakin asioista, selvän ottamisen taitoa. Kyllä. Mutta kiitoksia tästä haastattelusta, mielenkiintoinen. Joo. Kiitos. Kiitos.